Joo, hyvä on. Sitten oikaiset tänne näin. Hyvä. Nätisti tulee. Hyvä on. Hyvin tulee. Vähän oikealle. Tai vasemmalle siis. Tänne, tonne noin. Tonne noin. Mennä vaan sinne niin, joo. Hyvä. Alright. Hyvin menee. Niin paljon ei tarvii nyt kääntää. Enemmän saa oikealle, se helpottaa. Niin se on totta kyllä nyt se, joo. Vähän niinku putoaa ja sulla on vielä pikkusen varaa mennä sinne, mutta tää on just se, miksi mä sanon, että mä en halua vinkata tätä linjaa, että pitää pelottaa. Joo. Mennä vaan. Pikkusen tulee eteenpäin, niin se menee se aika paljon. Kyllä. Ei nääkään joo. Jaha, minä valuu. Noin, se lähti nousee. Hyvä. Joo, nyt sit. Ehkä sä neuvot näin. No ihan hyvin se menee. Käännät vaan vähän. No melkein tasaisella jo. Hyvä on.